Nyt se tärjinät. Ja sama aika kuin just alkoi blogi tutta. Just alkoi blogi tutta niin paljon. Mutta ei, tää tulee ihan... Tää on niinku Tim Sparv Special Edition. Kuinka ärsyttää niin paljon, että Tim Sparv, meidän huuhkajien kapteeni, ja me on nimeä huuhkaus TM-kisa huumaista kaikki. Ja me niinku arvostan tietyllä tavalla. Tai en me arvosta paskaakaan. Jos jääpä jossain sanoo, että hän juoksee alasti torille, ja sit se laittaa Instagramissa joku pakarakuvan. Ei se ole sama juttu. Niin kuin, en mä tiedä. En mä tiedä enää kenen joukossa sit seisoo, kun EM-kisat tulee. Niin kuin, et mitä jos Markku Kanerva sanoo meille, että hän lupaa, että yritetään voittaa, mutta sitten se ei oikeastaan yritä. Tätä en tiedä, tuo on tosi ontuva vertaa, sen en tiedä. Mutta Tim Sparv, haista vittu, jos sulla on noin vitun paha tikkikompleksi ja se on tosi epävarma omasta kehosta, niin älä vittu mene lupailemaan mitään tommosia. Älä lupaa! Vai pidit se oikeesti niin utopistisena? Oot se semmonen kapteeni, kuka pitää niin vitun utopistisena meidän menestystä, että se meidät lupailee jotain tommosta? Vai sitten? Heitit se vaan jonkun läpän, ja nyt joku Instagram silopakaraposkiteltu kuva, jossa on vittu mimmikaveri ottaa vähän piitsi. Sitä paitsi me kuulin sisäpiiritietoa, me kuulin ihan tosta naissukupuolelta. Ja me olin itse mannekiini esimerkkinä siinä, että miten katsottiin, että miten se oikein roikkuu tuolla vittu, tuolla päällistä. Niin siitä tultiin siihen tulokseen, että Tim Sparvilla on niin pian kulli, että se ei vittu oikeastaan voi lähteä sinne torille juokseen. Että tää on ihan, tää on totuus. Mut kiitos Markku Kanerva, sä oot silti tervetullut Vuosaareen. Mikä luvattu, se on luvattu. Oh.